Jeesuksen täytyy tulla takaisin ennen kuin olosuhteet, Billy Graham sanoo, muuttuvat sillä tavalla täällä maaplaneetalla. Että hän ei enää voi tulla takaisin. Koska ristiriita sanan ja täyttymyksen välillä olisi todellinen. Graham viittaa tapahtumiin Lähi-idässä. Hän ei mainitse sellaisenaan Israelia. Hän on hyvin hienotunteinen tällä alueella perinteisesti, jotta hän ei estäisi sanomansa vastaanottamista esimerkiksi miljardin muslimin keskuudessa. Mutta hän sanoi näin. Lähi-idässä on valtiollinen kartta tänään sellainen, että Jeesuksen on mahdollista tulla takaisin. Mutta muutamassa 10 vuodessa tämä kartta muuttuu sellaiseksi, että se ei enää mahdollista profeetioiden toteutumista niin kuin ne Raamatussa ovat. Jos Jumala vaikutti tämän kartan muotoutumisen toisen maailmansodan jälkeen erityisestikin sellaiseksi kuin se nyt on,